Hyvää huomenta. Tänään on torstai. Torstai on toivoa täynnä. En tiedä, uskonko tuo itsekään. No joo. Makasin alkuviikon ihan raatona tuossa sohvalla. Olin 3 päivää kuumeessa. Oli ihan hirveetä. En muista, milloin mulle olisi viimeksi noussut kuuma, kun on kipeä. Edelleen kauhean yskä eikä maistu ruoka. Niin aamupalaksi vetelen nyt tämmöstä banaanikaurumaitoa maapähkinä voi smoothieta. Et joo, hyvät vapaapäivät ollut tässä. Mulla oli sitä ennen ihan hirveä työputki. Ja mä olin siis niin väsynyt ja niin paljon ootin näitä vapaapäiviä. Ja mitä? Sit mä oon kipeä. Just. Kunnon työntekijä oikein vielä niinku sairastaa vapaapäivinä. Ihan oikeesti. En mä haluis olla näin hyvä työntekijä. Voisinko olla vähän huonompi ensi kerran? No. Olen tänään jo sen verran terveet, en perunut esimerkiksi mun lääkäriaikaa, mikä on 12. Ja no, sinne pitäisi lähteä kohta. Lupasin käydä mummil tänään. Nyt sinnekin uskaltaa mennä, kun ei ole enää niin kipeä. Työ, jotka seuraatte minulta Instagramissa, niin näittekin varmaan, että mä sain pienen naistenpäivälahjapaketin itseltäni. Tai no, se nyt oli vaan muuten vaan lahja itselläni, mutta sattu tulee naistenpäivänä, niin se oli nyt sitten naistenpäivälahja. Ja teitä varmaan kiinnostaa, että mitä siellä paketissa oli, niin tähän väliin nyt sitten paketin unboxaus. Eilen tuli ilmoitus, että tämä paketti tulee kotiovelle. Ootin tätä siis ihan sikana, koska tämä on tärkeä asia mulle. Ja sit mä yöllä nukuin vähän levottomasti tossa ja postiluukku kolahti, kun tuli sanomalehti. Niin mun ensimmäinen ajatus, kun mä havahuisin, oli, että jaa, se paketti mahtuikin tuolta postiluukusta. Hetken aikaa siinä mietin, että mitä helvettiä, ei se varmaan kyllä ollut se paketti vielä. En tiedä, ihan unenpöppärys ajattelin, mut hei, avataan. Täällä. Mä oon tehnyt viime aikoina tosi kalliita ostoksia ja tää on toiseksi kallein niistä. Hirveä sun pahvilaatikko. Tämähän on kuin hauta-arkku, pitää säästää tää, niin voi sitten joskus tulevaisuudessa hyödyntää. Ei mä omaisella rahaa sitten. Ne on ihan sikakalliita nimittäin hauta-arkut oikeesti. Okei, okay, well. Ei muuta kuin veikkauksia kehii, kuinka kauan menee, että mulla menee hermot tähän kasaamiseen. Pitäisikö ihan ohjeetkin lukee? Oon kahvikuppi vähän kriittinen painos, koska mä pokkasin varmaan tätä. Kysypä vaan, miksi tässä ei ole tätä ohjekirjaa heti ensimmäisenä. Osia. Tää on jalka. Ja myös tää on jalka. Raijuustoa. Pieniä osia. Aha, täällä niinku osa pussissa on niinku tää ohje sitten. Noni, roskat kauemmas. Ei kun täällä on nyt tämä ohjekirja. Excuse me. Do not lean against the keyboard. Okay. Ihan oikeesti, minä en nyt niinku jaksaa lukea ohjeet. Tää on alaosa, tuo on yläosa. Mikä tämä on? Onks tää tärkeä? Siis niinku täällä on tämmönen... En ymmärrä. Setting up the piano. Yes please. Connecting the power adapter. Connecting the power adapter to an outlet. Me ei olla ihan vielä siellä astikaan. Nyt pitäis niinku saattaa niinku... On ruuveja ja kaikkia tärkeitä. Menee väärin. Näinkö päin? Mä aloitan nyt tästä. No niin, aivan, joo. No nyt lähti. Yes. Mulla ei nyt oo tarkoittaa tässä. Tää mun täs nyt jo laittaa, kato tää toi. Onko aamulla rupimessia?
Ihan totta. Missä on kaikki mun työkalut? Se on löytyy. Ei mitään. Olikin siellä mihin olin laittanut. Tää on mun entisen poikaisemman meisseli ja tää ei kuinka on käytännöllinen. Mutta ei ollut hänkään. Niinku mikä tämä esimerkiksi on? Se oli tossa, mut mä otin sen nyt irti. Miksi mä otin sen irti, niin ihan sitä hyvä kysymys. Olikohan se edes tässä? No, joo. Enkä mä kyllä saa tiukattua noita, kun ei mulla ole kunnon ruuvimeisseliä. Mun pakkohan on kyllä tiukata kunnolla tai muuten tää keikkuu. Inho jos keikkuu silleen. Täältä ei mene suoraan. Mä käytän vaan voimaa, kun... No joo. Sit myöhemmin niin tiukkaan ne. Ihan varmasti vittu tiukkaan. Nyt käytän ihan omaa aivotoimintaa. Pitkät ruuvit tulee tänne näin, koska niitä on kaksi ja tässä on kaksi reikää. Ja pienemmät ruuvit, koska näitä on neljä, ne tulee tänne alareunaan, koska täällä on niille paikka. Siis sellaista mä mietin, että olisikohan tarvinnut vähän apua tässä. No en. On se hieno. Ui. Toinen puoli samalle. On se vähän tämmönen, mutta kestää pystyssä. Opa, jäykäpedaali. Vai tuntuuko se vaan? No ei ookaan. Sellainen. Ja aivan ihana. Siis ihan super ihana. Nyt surprise, mä oon tossa vähän myöhässä, on kiire, niin ei muuta kuin lähetään Lappeenranta äkki. Ai hitto. On kyllä vieläkin jotenkin vähän huono olo, mutta otetaan rauhallisesti tänään. Harmi kun mä niin halusin mennä jo reenaamaan, mut ei voi. Ei voi nyt eikä vielä ehkä moneen päivään. Kerkesin ihan hyvin, vaikka kiire tulikin. Missä se auton avaimet? No just mä laitoin ne tänne paikalle. Ei mulla mikään lääkäriaika oikeesti ollut, vaan mä kävin terapiassa. Mut mä sanoin, että se on lääkäriaika, jos mä en kehtaa kertoa tätä teille. Tai siis ei oo siitä, että ei kehtais, vaan silleen niinku... On taas elämässä vähän sellainen tilanne, että on monia juttuja, jotka vähän piinaa tuolla mielessä ja joita en oikein saa käsiteltyä, vaikka kuinka niitä asioita järkeilen ja yritän käsitellä, niin tuntuu, että pyörin sitä samaa kehää. Niin nyt tarvitsee jeesiä joltain, joka ymmärtää ihmismielen päälle. Joo. Ja toi oli siis vasta ensimmäinen terapiakerta. Et mulla olisi nyt tässä ees semmonen niinku lyhyt terapia tai silleen. Ja ensimmäinen kerta vaikutti oikein hyvältä, että meikä vapatti tunnin putkeen siellä omista asioistani ja ongelmistani. Ja helvetti, että helpotti jo se. Siis sen mä sain avautua ihan omista asioista miettimättä sitä vastapuolta ollenkaan. Koska siis kyllähän mä nyt puhun paljon omista asioistani ja oon avoin mun perheenjäsenille ja ystäville. Ja luotan mun perheenjäseniä ja ystäviä, mutta sitä kuitenkin aina sit vähän suodattaa juttuja riippuen kuulijasta. Ja sit taas tuolla terapiassa, kun ei tarvi. Siellä saa olla ihan täysin itsekäs, koska olen siellä itseäni varten ja mä maksan sille tyypille, että se on siellä mua varten. Niin meinasin jopa eilen peruu tämän ajan ja ajattelin, että ei tässä mitään apua tarvita. Että olipas nyt taas joku tyhmä mielenhäiriö, mutta ihan hyvä, että menin kuitenkin. Hyvä Laura, mä oon nyt tässä Gigantin pihalla ja käydään hakemassa mun toinen ihan sairaan kallis ostos, minkä tein. Mun ehkä tärkein työväline, nimittäin tietokone. Uusi tietokone! Yes. On töitä painettu perkele niskalemassa ja tehty somea ja striimattu ja nyt on varaa tähän näin
päivittää vähän sitä kalustoa 2020-luvulle. Tadaa! Tässä se nyt on. Vaihdoin siis läppärin pöytäkoneeseen, koska en nyt tiedä minkä takia mun pitäisi olla läppäri. Mä luulen, että editointihommatkin helpottuu aika helkatisti, kun on sellainen tietokone, joka oikeasti pyörittää sitä editointiohjelmaa ja tiedostoja. Paremmasta, kun ei ole aikaisemmin ollut tietoa, niin onhan siihen sitten tottunut, että vähän hommat tökkii, mutta no, jännä nähdä. Mulla ei vielä ole siis näyttöjä, eikä mulla ole näppäimistöä. Mä hankin ne sit vähän myöhemmin tossa noin, mutta no, onpahan nyt tietokone ainakin. Aika hieno. Aika iso paketti. On kyllä vähän heikko olo. Mä kokeilen, jos Hesen ruoka maistuisi. Ei ole mikään hirveän hyvä olo. Kaikki ruoka vähän ällöttää. Kuinka monta päivää menee vielä, että mä oon täysin terve? Taas on voimat ihan loppu. Aika puolikuntoinen taidan vielä olla. Mut mä oon nyt ihan hetken istunut tässä autossa ja katsellut, että kyllä ihmisillä on isoja ja kalliita autoja. Siis jotenkin tänään näkynyt hirveä semmosia oikein niinku, tiettikö semmosia oikein jättisitimaastureita. Jotain mersyjä ja bemareita, semmosia oikein isoja. Mut joku haluaa sellaisen ja minulle riittää tämmönen ja minä käytän laani sitten vähän parempaa tietokoneeseen ja sairaan hyvää sähköpianoa. No mitä hittoa, ei se ollut auki se Hese, kun siellä on joku hiton remontti menossa, kun tää Myllykeskuksen S-Marketti onkin kohta joku Prisma tai jotain. Niin tota, mut ei hätää, mulle tuli tässä uusia mielitekoja jo, näköjään nälkä ajaa mua eteenpäin. Niin tota, tuossa on City Marketin vieressä, niin ehkä myöskin sushi maistuis. Mä kyllä tiedän oikeastaan maistaks mä mitään, mut syö pitää, ihan oikeesti. Mä en muuten parane ikinä, jos mä vaan tota nälkiinnyn. Joo, no ihan sama. Oon muuten alkanut kuuntelee Leena Lehtolaisen Maria Kallio kirjaa, tätä ensimmäistä. Ja siis perhana tämähän onkin hyvä. Mä oon aina vierastanut dekkareita ja kaiken maailman rikoskirjoja. Tota, lukuun ottamatta sitä Millennium-sarjaa, mutta siis mukavaa ja viihdyttävää kuunneltavaa. I like. Herranjestas. Väsyttäjä paleltaa. Ehkä tää syöminen vähän helpottaa oloa. Mä luulen, että tää syöminen parantaa oloa aika paljon, kun mä en tänään syönyt mitään muuta kuin aamupala smoothien ja pari kuppia kahvia. Mä en oikein hirveän hyvin maista mitään. Sitten mä kävin hakee ton tietokoneen autosta ja mun tekis mieli avata toi paketti. Mut mä nyt en tiedä mitä järkeä mun on avata tää, koska en mä niinku voi tehdä täällä vielä mitään, kun ei mulla ole niitä näyttöjä eikä näppäimistöjä eikä mitään. Niin. Mut kyllä mä nyt haluun nähdä sit, että miltä se niinku näyttää. Oh, siinä kyllä kuva. Jos ihan vaan vähän katsotaan tänne sisälle. Tai en mä kyllä itse asiassa haluakaan, koska täältä tulee niin paljon tätä pakkausjätettä ja mä en jaksa viedä tätä tonne kaupan taakse kierrätykseen, tonne tien toiselle puolelle. Kun mä heitin ton pienonkin kaikki ne pakkausroskat tonne parvekkeelle, kun mä en jaksanut viedä niitä, kun on ollut tässä vähän kipeä olo. Niin saatte nähdä, mitä mun parveke näyttää nyt. Jos ette seuraa mua vielä IG, koska mä oon sinne kyllä näyttänyt tän hirvityksen. Joo. Nää on täällä. Ja kaikki muutkin roskat ja tuolla on vielä jotain rakennusjätettäkin. Mun sukat. Noin matot pitäis pestä. Siis mitä hittoa nyt oikeesti? Kävin tähän sohvalle hetkeksi ja keitin muuten teetä myöskin. Niin ei mulla kyllä olo parane. Hitto sentää. Minkä takia parantumista
ei voi suorittaa. Mut pakko kyllä sanoa, että yksi asia on parantanut mun elämänlaatua pikkasen tänä aikana, kun on ollut kipeä. Nimittäin! Siis niinkin erikoinen asia, mutta lattialämmitys vessassa. Silloin kun kuume nousi, mua palelsi ihan sairaasti ja tuntui, että mikään ei niinku riittänyt. Niin mä tulin sitten tänne vessan lattialle istumaan. Säädin lattialämmityksen silleen niinku aika paljon normaalia lämpimämmälle. Niin herranjestas, tää on ollut ihanaa. Mutta sit pakko laittaa yksi elämänlaatu huonontava asia täällä vessassa. Nimittäin tää mun vessan uusi matto. Mä ajattelin, että tää olisi just ihana, kun tää on tämmönen pehmeä. Ostiks mä tän rustasta silloin? En muista milloin, varmaan joku pari kuukautta sitten. Maksoi joku 15€. Ja tää on vähän isompikin kuin se edellinen. Ja tosi roskanen näköjään nytte. Mut tää on ihan kamala. Nimittäin aina kun on käynyt suihkussa ja jos on jalkapohjat märät, niin tää tuntuu semmoiselta fliisiltä. Ja tiedättekö miltä tuntuu kuivata märkiä käsiä esimerkiksi johonkin fleece-takkiin? No eihän se ime yhtään. Tää tuntuu aivan kauhealta jalkapohjalla. Et paljon parempi olisi tämmönen niin kuin, onks tää nyt frotee-kangasta? No en mä tiedä, jotain tämmöstä siis paremmin imevää puuvillaa. Tää on se mun vanha vessanmatto. Mut kun tässä on näitä hiusväriläiskiä, niin mä en haluaisi pitää tätä, kun tää on ihan karseen näköinen. Oh. Niin uusi vessanmatto pitäis hankkia. Ai niin muuten. Mites tää? Mun uusi piano. Ja niin kuin aikaisemmin sanoin, ei todellakaan ollut mikään halpa ostos. On duunia tehty tän eteen ja joudutaan vielä tekemäänkin. Mutta se ilo ja henkinen hyvinvointi ja kaikki mitä tämän soittamisesta ja harjoittelusta saan, niin on kyllä ihan mittaamattoman arvokasta. Ihan oikeesti. Kaikki varmaan tajuu, jolloin joku musiikillinen harrastus tai ylipäätänsä musiikki merkitsee jotakin, niin well, kyllä te tiedätte. Ja edelleen pakko tässä videolla mainita, että ihan super paljon kiitoksia sponsoroinnista. Et tiedäkään kuin paljon mä arvostan koska toi merkkaa mulle ihan sikana. Siis, niin, sanattomaks vetää. Ja se, että okei, mulle oli oikeesti tärkeetä myös se, että mä ostan niinku kerralla kunnollisen, eikä se, että vähän sinne päin, ja mä aina sit mietin ja toivoisin, että oispa, ja olisinpa, ja ois kuitenkin pitänyt, ja ehkä sitten joskus. On asioita elämässä, joihin en halua käyttää paljon rahaa. Esimerkiksi mulle niin kuin uusi auto ei ole mikään juttu. Okei, hei, oishan se kiva. Mä oon ihan ok ton mun vanhan auton kanssa. Toisille on tärkeää, että on uudet hienot vaatteet. Mä en oo mikään shoppailija ihminen. Tai käy kampailla, as you can see. Sitten on taas mahdollista ostaa esimerkiksi tämmönen. Vitsi, mä iloinen. Siis oikeesti, aivan ihanaa. Mä varmaan pääsen ton mun uuden tietokoneenkin kanssa samoihin fiiliksiin, kun kaikki toimii kunnolla. Kello on jo 6. Mun on pakko lähteä käymään siellä mummilla, kun mä lupasin mennä käymään siellä. Kun siis mun alkuperäinen suunnitelma oli se, että mä olisin sit käynyt vähän jääpotkukelkkailemaan, kun on ihan hyvät jääkelit. Mut tuolla sataa vettä, tuulee ja mulla on vielä tämmönen puolikuntoinen olo, niin ehkä mä en kyllä todellakaan lähde mihinkään jäälle. Ja kello on muuten kyllä niin paljon, että en mä nyt enää lähtiskään. Mutta olisin niinku silloin aikaisemmin mennyt, niin menen nyt sit muuta käymään vähäksi aikaa mummille. Kun mä tiedän, että se on oottanut mua sen koko päivän sit kuitenkin. Plus, että siellä on ehkä jotain ruokaa. No, ois siellä mummille varmaan ruokaa, mut mä otan ne hernekeittopurkin mukaan. Lämmitän tän nyt sit vaikka siellä. Minulle jäi siihen se peite pitää laittaa, kun minä eilen tein kannaria. Minulle miltana jäi tuohon, jos se syö sitten. No mä jos jälkiruoaksi koita mulle. Pussi kuolla aitassa. Joo. No minä menin etsimään niitä narsissia. No löytyhän sieltä. Löysit sä? Kato! No, joo, mutta minä laitan sen toiseen. Saanko minä syödä nämä kaikki? Syö kaikki. Minulla on syötyä, kun minä ajattelin, että minä en jaksa enää syödä, kun syödä. Mä joka kevään
kevät mietin, että pitäisi ottaa koivun oksia maljakkoon, mutta en ikinä muista ottaa. No, kun tuotua, niin minä ajattelin, aivan ihania. Aika paljon niitä. No niin. Ja sit noita, mitä nämä on? Nää... Ja sit, siinä on, katon niitä mustikan. Mustikan varvuja myöskin. Mä vielä kyttäsin, että miten ne on, että tuota, nehän rupes niinku näköjään nyt. Hyvin elämään. No kyllä. Tarja sanoi, että hän otti silloin vuostakaperin jouluksi niitä, niin sanoi hittolainen, ne rupes kukkimaan. No en minäkään kyllä. No niin lähekkäin tuon Karina kanssa vielä niiden syntymäpäivät. Mä otan jätskin! Ja jätskiä on kuule, kun mä en muista sanoa, jos puolet, niin otan sen. Juu! Nonni, ja kotona taas. Oli tosi kiva höpötellä mumminkaan kaikista asioista. Ja mä lupasin sunnuntain mennä sinne saunaan sitten taas. Mä oon melkein niinku kertaviikkoa käynyt aina mummilla saunassa. Mut joo, päivän polttavin puheenaihe oli ehkä se, että mummi odottaa hirveästi hänen uutta lapsen lastaan, joka syntyy tässä ihan lähiaikoina. Mummi on siitä tosi innoissaan. Ja tota, sit hän intoutui kertomaan omia tarinoita siltä ajalta, kun hänellä oli pieniä lapsia. Ja kun mun täti oli vauva, ja mummi asui vielä silloin tuolla Rahikkalassa, tuolla ihan peräkylillä, niin siellä oli sit semmonen neuvolapäivä aina tietyn väliajoin. Et sit sinne peräkylille tuli lääkäri käymään, ettei äitien tarttenut lähteä pienten lasten kanssa matkustelemaan sieltä, ja sit se lääkäri teki niille terveystarkastukset ja muut neuvola-asiat siinä. Siellä päin. No mummi lähti sitten sinne neuvolaan niiden muiden lähiseudun uusien äitien kanssa. Ja ne oli joutunut odottaa sitä lääkäriä aika kauan siellä, että se oli niinku myöhässä. Ja sit loppuviimein se oli saapunut paikalle taksilla ja oli ollut niin humalassa, että se oli ensimmäisen kysynyt, että onks hän nyt omalla kesämökillään vai mikä tää paikka oikein on. Että tota, semmoista meininkiä. Mut oli se kuulemma sit tarkastukset tehnyt ja tarvittavat merkinnät kirjannut. Mut on ollut jo vähän eri meininki vissiin tolleen 60-luvun alkupuolella. Mut hyviä juttuja joo. Oi että, pitäis mennä nukkumaan tästä kohtaa. Suihkuja nukkumaan. Ja mulla tuntuu täällä painetta ja vähän särkeä päätä ja pelottaa, että mulle tulee nyt joku poskiontelo tulehus tai jotakin. En nyt jaksais mitään jälkitautoja, please. Voisinko tulla vaan ihan terveeksi? Ois hyvä. No, mutta tää oli tämmönen päivä tällä kertaa ja tämmösiä isoja asioita mun elämässä. Hirveen kalliita hankintoja, mutta tärkeitä mulle. Tosi tärkeitä. Jossain vaiheessa nää on kuitenkin tehtävä ennemmin tai myöhemmin. No niin, ei kai siinä. Oh, mulla on myös vähän tunteet pinnassa, kun mä tota, juttelin tosi hyvän ystävän kanssa kaikista asioista, niin kerroin sille sitten kaikkia juttuja, mitä tässä mielen päällä on ollut. Ja siitä, että mä kävin tänään eka kerralla terapiassa ja tolleen noin, mutta jatketaan. Katsotaan, miten elämä tästä etenee ja muuta. Koitan pitää teidät taas mun arjessa jonkun verran mukana. Mitä nyt vaan töiltäni kerkiin tässä. Joo, huomenna pitäisi mennä töihin ja onneksi ei tänään vielä tarvinnut mennä, mut huomenna toivottavasti on jo vähän paremmassa kunnossa taas. Vasta iltavuoro onneksi niin ei niin paha. Joo, ei mulla muuta. Heippa!